Papa, joo. On vetreä olo, no niin hyvä. Hyvä. Jossain lihaksessa, jos tuntuu vielä vähän semmoista kiristystä, niin sitä ehtii tässä nyt vielä vähän venyttää etureittä tai takareittä tai pehvalihasta tai hauista tai mitä nyt sitten tuntuukaan sellaiselta. Näyttää siltä, että on aika hyvin verrytelty. No ootteko nyt sitten valmiit juoksemaan? Ootteko valmiit juoksemaan? Edellinen lähtöryhmä tuntui, että niillä oli vähän kovemmat äänet tässä kohtaa. Koitetaanpas vielä uudestaan päihittää heidät. Oletteko valmiit juoksemaan? Hyvänen aika. Nyt ollaan kyllä varmasti valmiita juoksemaan. Oli sen verran kovat äänet. Katsotaan lähteekö taas tästä perinteisestä kisavalasta yhtä kovat äänet. Katsotaan päihitättekö tuon edellisen ryhmän tässä kisavalan äänen voimakkuus kisassa. Ja taas kisavala menee siis näin. Lupaan ja vannon. Lupaan ja vannon. Hyvä. Kautta kiven ja kannon. Kautta kiven ja kannon. Rehdisti juosta. Rehdisti juosta. Ja nostaa kaveri vaikka suosta. Nostaa kaveri vaikka suosta. Loistavaa, ei muuta kuin nyt taas lähtöasento ja lähtölaskenta alkaa näin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja menoksi! Hyvä 9-vuotiaat tytöt!